se on 5/5, mutta muuten se on 5/5, mutta se ei ole niin 5/5. Se on, mä sanon, että on 5/5, mutta ei ihan täydet 5/5. Se ei ole niin, että sen voisin sanoa ihan mä sanon 5/5. Se on 50%, mä sanon 5/5. Se on 5/5, mutta se on, mä sanon, että on 5/5, mutta ei ihan täydet 5/5. Se ei ole niin, että sen voisin sanoa ihan mä sanon 5/5. Tai se on 5/5, mutta muuten se on 5/5, mutta se ei... Ravi, voi saatana! Maan vetovoima vetää ne maahan. Saatana. Tää on maustamaton rahka, tämä prosenttia tässä, ei rasvaa ollenkaan. Kun se tulee voimalla päälle, niin sitä ei pysäytä mikään, niin sä et voi sen pysäyttää. Mä en voinut tehdä yhtään mitään. Roses Ared paras ABC on Lohja. Tosta halkes pohja. Aika lailla vitu. 10 minutes in the sapuska, naamari in the go. Herune, in the sapuska, in the rice, in the kasvis. Henki ei kulje kuin persereiän kautta ja kohta mulla on sama olo. Tässä henki ei kulje kuin sieltä, mihin ei päivä paista. Yrittäkää jonnet pärjäillä. Tää on kylmä ja kolkkopaikka teille jonneille, mutta ei voi mitään, näin se menee. Näihin kuviin ja tunnelmiin.